Huhhuh, ajoin justiinsa pihaa. Mä pääsin 8:00 tai yövuorosta ja että siinä perinteiset hei, minä jään nyt lomalle, moikka, nähdään kuukauden päästä höpinät ja sitten lähdin vihoin viimeiseltä töistä ja mun ohi eväät kaikki mätäneet sinne kaappiin tietysti ja tota tuli kotiin kiireellä ja menin koululaisen kouluun 9:00. Sillä jäi 2 minuuttia aikaa, että silleen naftisti oli tuota. Sitten mä kävin kaupassa. Missä mun kauppakassi? Tuolla. Mä nostin sen tänne auto. Tää kyllä on just niin yövuorofiilis, että ihan sekaisin. Kävin kaupassa ja tota, mun piti käydä apteekissa, koska nythän mun pitää, olisi pitänyt jo syödä, mutta viimeistään nyt alkaa niin kuin foolihappo lisää syömään. Ja, no, kello tulee 10, kello on 10:50 ja koululainen pääsee 12:50, eli mun on sitten heti puolen päivän jälkeen lähettävä ja hakee sitä koulusta. Mä käyn sillä reissulla siellä apteekissa ostaa foolihappoja. Ja tota, no, mulla on paljon siellä tilaajia, jotka tietää useamman lapsen äitejä. Ja tota, mutta jos ei ole kokemusta niin kuin lapsista, niin odotusaikana, että ensimmäistä lasta kun odottaa, niin se kestää tosi kauan yleensä, että se maha alkaa näkyä. Mutta sitten kun on tehnyt useamman lapsen, niin se jotenkin niin kuin pullahtaa se maha. Niin kuin, ei se niin kuin ole se kohtu kasvanut, mutta se vaan jostain syystä vaan niin kuin, se maha on turpoa. Ja on niin kuin, siis mun ahisti työhousut jo, että mä haluan niin kuin viikon raskaan. Loman jälkeen en missään tapauksessa en tuu mahtuu mun työhousuihin, mutta mun asia oli siis tässä kohin se, että mun pitää alkaa katsoa netistä niin jotain mammahousuja. Mä oon siis väsyttää ihan hirveästi ja mulla on 2 tuntia aikaa nukkua ja mä menen nyt nukkuun. Ja tossa on kuva hei, kun mä haen sen koululaisen ja mä en ollut syönyt mitään, semmonen pieni huono ollut. Mulla ei koskaan ollut mitään isoa pahoinvointia odotusaikana, vaan mulla on semmonen pieni kuvotus, mutta sekin vaatii niin kuin toimenpiteitä eli syöntiä, niin tein tuossa sitten tuommoisen paahtoleivän ja otin banaanin mukaan. Lähdin koululaista viemään. Mutta nyt sinne nukkuu. Oi ei, elämäni ehkä nopein 2-tuntinen. Kello 12. Ei tää taas aktivoidu. Mikset sinä aktivoidu? Mä en pitää keittää kahvia lähteä. Ai, mä en oo ehtinyt edes putsaa meikkejä. Mulla on eiliset meikit. No niin, tästä vaan. Kahvit matkaa ja menoks. Aurinko ei enää paista. Noin tuo. Joo. Koska siitä on 4 tuntia, kun mä söin sen palaan, niin jäi pahtoleiva. Mä heräsin, niin mulla on taas huono olo. Mitä mä nyt syön? Ei yhtään keksiä oo täällä tietystikään. Ei tietenkään. No. Mä oon pelkällä kahvilla. En jaksa enää banaaniakaan syödä. Koskaan ei ole niin kiire, ettei ehtis vähän kurkia ihastelee. Moi! No niin, sinne meni. Näin, on apteekissa käyty. Mä menin siis ostamaan pelkkää foolihappoa. Sitten mä luin jostain, että vitamiinien kanssa pitää olla varovainen, jotta niitä ei syö liikaa. Tuolla farmaseutti oli sitä mieltä, että kyllä nämä on ihan vesiliukoisia vitamiineja, ettei sillä ole sitten niin väliä. Ja tässä on se foolihappo myös. Okei, niin mulla on nyt tällaista sitten. Tabletti päivässä. 120 tablettia. Raskaus kestää 265 päivää. Pari pakettia joutuu odotuksen aikana näitä syömään. Ja tossa on sitten ensiapua tähän mun nälkään. Nälkä kiukkuun. Siinähän näyttäisi menevän minun työpaikkani. Tuossa kevyt kuorma-autossa olin viime yön esimerkiksi töissä.
Mä oon takaisin täällä pedissä. Kello on... oli nopea. Miksi tää ei aktivoidu tää kello oikeesti? Ei. Voisiko joku lähettää mulle paremman kello? 14.21. Puuseppä ja Taapero tulee 3 jälkeen. Ja nyt mä yritän koisia 1,5 tuntia tässä. Ja tota... sitten mä nousin laittaa ruokaa. Tuut sä laittaa äitin kanssa uuniin nää? Taapero on saapunut ja... mitä sä teet? Leikit sä Pennin kanssa? Se kiusaa Penniä. Mutta joo, ruoan laittoa, niin todellakin... näillä mennään ja... tää päivä on ollut semmonen esimerkkipäivä tosta... kun on ainut perheessä, joka tekee vuorotyötä, että teen sitä vuorotyötä ja sit mun pitää kuitenkin hyppää heti tähän toisten perheenjäsenten niin virka-aika-arkeen. Se on aika raskasta normaalivoinnissakin, mutta nyt vaan alkaa kesäloma. 4 viikkoa. Ei aika työt uuvuta. Huomenta! Ollaan viemässä koirille tuonne tarhalle. Koiri ja aamupalat. Mä en tiedä mitä lintuja ne oli. Lähetäänpä juomaan kahvia me. Ne etsii ruokaa. Ne etsii varmaan ruokaa, kyllä. Kaupassa. Ei linnut tai kaupassa käydä. Ne etsii luonnosta ruokaa. Kesäloma eka päivä. Vointi hyvä. Mitä sä haluat? Saatko sä lisää muroja? Okei. Koetapas niillä. Tästä on tullut aivan mun niinku ykkösherkkua. En mä sitä mitenkään hirveästi laita. Vähän. Siinä. Kello on 15.08 aamulla. Mä oon pessyt jo koneellisen pyykkiä. Tästä äkkiä saan kuivaa. Tää lähtee viemään koululainen kouluun. Laura kouluun. Laura menee hoitoon. Mä tuon mukaan. Otetaan. Menoksi. Puhelimesta musiikkia, niin. Pitää laittaa se auto käyntiin. Näin. Sitten connectin to iPhone Heidi. Puhelimesta musiikkia. Sitten mä laitan... Pizza. Mitä? Laita sitten musiikki. YouTube Music. Mikä biisi laitetaan? Laitaanko Bunka? Eikä laiteta, kun mä laitan kun lista. Nyt tulee koululainen. Sitten lähetään. Otetaan turvavyö auki. Eihän pissitä. Mennään sitä eulasta. Mitä? Mennään eulasta. Taaperolla on vaan tämmönen koroke täällä, kun tähän pieneen piestaan ei mahu minkäänlainen turva istui. Mitä? Menet hoitoon. Kyllä. Noin. Siitäpä. Mitä Aala menee? Aala menee kouluun. Mä oon täällä Lidlin pihassa, kävi hakemaan vähän vehnästä. Mun äiti ja varavaari tulee vaihtaa kesärenkaita. Niitä renkaat on meillä säilössä, niin tuli kahvin kanssa vähän tarjota jotain. Tytöt on nyt taas toimitettu ja
kävin tosiaan tuossa kaupassa ja ostin ihan lähdevettä, kun janottaa. Mulla on tähän asti ollut eilen viimeksi puhuin sitä pahoinvoinnista, että se on ollut semmoista pientä kuvotusta. Pikku hetki. Tuohon viereiseen autoon meni joku, mä haluan, että se katsoo, kun mä puhun täällä niin kuin itekseni. Otin puhelimen käteen, niin kuin puhuisin puhelimeen. Totta, niin tänään, siis jos aikaisemmin on ollut pahoinvointi semmoista 0-10, niin kuin 1-2 tasolla, niin nyt on ollut tässä, kun on tytöt vei, niin pahoinvointi semmoista 3-4. Ei okseta, mutta siis mulla on niin kuin todella huono. Tai se nyt vielä on niin kuin ihan mahdottoman huono, mutta kohtuu huono olo. Ja mä oon kuitenkin syönyt aamupalaa tässä. Tänään on, jos lasketaan menkoista, niin raskausviikkoja on 5+1. Jee! Yeah. Mut kaikki on hyvin, kun on huono olo. Tai ei nyt hyvin, mutta se on niinku hyvä asia, siis tää huono olo. Työnimi. Lapsillahan on aina joku työnimi. Tai useasti. Mulla on ainakin ollut Tyyppiä ja Kerttua ja Aada oli Kerttu silloin, kun se oli mahassa. Ja Taaperosta. Mä en edes muista, mikä Taapero oli. Mä en muista, mikä se on. Herranjestas, pitää kysyä Puusepalta. Oliko Lauralla joku työnimi? Mutta tämän mä oon nyt ristinyt, että on se sitten tyttö tai poika, niin työnimi Tilda. Koska Heidissä on D ja Tildassa on D. Aadakin on Aada vain siksi, että siinä on D. Koska mä en ole keksiviä nimiä keksinyt mitään kovin kivoja. Niin, Aada ja... Mut Tilda. Tää on Tilda. Olisi tyttö tai poika, niin se on Tilda. Siihen asti. Kunnes toisin päätetään. Takaisin kotona ja täällä on tiskikone pyörii tällä välin. Tää pitää tietenkin tyhjentää. Meille ei koskaan kuivaa nää tiskit täällä koneessa. Kuivaan niitä tälleen pyyhkeellä, niin mä saan ne sitten suoraan tonne, kun me ei jää säilymään näitä pyyhkeitä kyllä täällä tiskikoneessa. Joo, mä tässä nää kotihommat pistän, sisähommat kuntoon ja sitten mä lähden haravoimaan tuonne ulos. Meidän kaneille vähän heinää ja vettä ja tuossa oli joku kaalinpää tuossa jääkaapissa. Tässä on kaalinpää. Sä et kuule Penni, oot tulossa kaneja hoitaa. Missä minun pupuset on? Pupu. No sieltä tullaan. Siitä niin. Mä tuon teille. Teillä on kyllä heinää siellä. Sitten mä haen niitä oksasakset. Näin. Tässä. Joka emännän tärkeät kesäloman työvälineet. Näillä pääsee alkuun. En mä tiedä paraniks tää nyt yhtään, mutta kyllä mä sitä jonkun verran siistii tätä leikkelitystä. Noita, mä en edes tiedä mitä tässä kasvaa, mutta vähän sitä siistettiin. Ei ikinä usko, että mä oon maanviljelijä tytär, niin vähän mä tiedä mistään mitään. Tässä ois seuraava koitos. Kello on vartti yli 2 päivällä ja Puuseppä ja tytöt tulee joskus 3 aikaa. 3 jälkeen, 3-4 maissa, niin mulla on tässä siis semmonen tunti ja vartti aikaa, niin laiskotella. Niin mä nyt tunnin laiskottelen tästä mun ensimmäisestä lomapäivästä. Sitten mä alan tekee ruokaa, en vielä tiedä mitä. Ja sitten ilta, tai kun noi perhe tulee ja syö, niin lähdetään vielä illaksi tuonne ulos touhumaan. Huomenna ilmeisesti on sadepäivä, niin sit joutaa maata.